Ja sitten vielä täällä lähtee todella kova Jekor Popov. Ja nämä kaksi kyllä alkaisivat varmasti tässä taistelemaan, mutta Anssi Kela haluaa myös pysyä kärjessä. Mies haluaa taatusti napata Suomen mestaruuden ja tarvitsee tästä erittäin hyvän määrän pisteitä. Ja Tomi Limmonen täytyy siis Kelan ainakin saada pidettyä takana, jos aikoo saada hyvää sijoitusta. Terve! Ja katsotaan, miten käy heti jo tässä lähtösuoralla. Eli näin jännittävästä tilanteesta lähdetään. Jesse Kroon vetää siis kotiradallaan, todellisella kotiradallaan. Nuori mies asuu suunnilleen täällä radalla. Isänsä Pertti Kurkisuonio vetää tämän radan toimintaa. Syvä kumarus ja iso miinus Pertille hyvästä radan vetämisestä. Ja tietysti Ahvenisto autourheilija tämä kilpailun järjestäjänä ansaitsee lähtevän kiitoksen hyvästä tapahtumasta. Ja nyt kannattaa olla tarkkana, täällä lähtee Formula 3. Viikonlaatien ensimmäisen kilpailun jäsen on nyt tietysti, ja nyt on tiukkaa, kun on yrittää tulla rinnalle. Ensimmäistä mitkään muuttaa tulla.